Jos sä ostat Toyotan auton, niin sä lähtökohtaisesti luokittelet jo itsesi niinku loseriksi. Et sä taas tavallaan teet semmosen valinnan, että okei, vittu mun elämästä ei tulla mitään. Mä oon ihan perseestä, mun lapsis tulee rumia, mulla on paska palkka ja mä ostan vittu Toyotan. Kun se on niin, ei jos sä ostat Toyotan, niin vittu sä oot perseestä. Niin heitetään kategoriaan täyttä paskaa, Toyota-kuskit, fuck you! Ja se on niinku, se on vaan fakta, sä oot epäonnistunut kaikilla osa-alueilla, jos sä astut Toyotaan.